Kulha tarkoittaa kokonaan oppilaille omistettua tilaa. Siellä on Xboxia ja Fatboy-istuintyynä. Kulhalla on monta kutsumanimeä, kuten Saavi tai Lautanen. Sen alapuolella on Rita hallituksen kokoustilat ja sen seiniin on saatu piirtää tusseilla. Kulhan seinävärityksen on osallistunut taiteilija Marita Liulia. Taiteilijan avustuksella tai ilmankin oppilaat ovat saaneet piirtää mitä haluavat. Ja siksi Kulhan seinät ovatkin kokonainen upea taideteos. Kulhan seinässä on muutakin kuin vain taidetta. Nimittäin sen seinässä on myös ikään kuin televisioruutu, jonne oppilaat voivat halutessaan ottaa kuvia itsestään. Kaikki kuvat näkyvät ruudussa sen päivän aikana, jonne ne on otettu. Ruokalassa syödään vuosittain. Ruokalassa on elektroninen liikennevalo, jonka tarkoituksena on pitää oppilaat hiljaisina. Kun melua on vähän, liikennevalossa on vihreä valo. Kun ääntä voisi vähän hiljentää, valo on oranssi. Ja kun melua on aivan liikaa, valo on punainen. Ja kone päästää kimeää ääntä. Ruokalassa saa ottaa vain yhden kappaleen pehmeää leipää. Ruokalassa on usein esillä myös oppilaiden taideteoksia, kuten sydän, joka on muotoiltu oppilaiden käsistä. Tanssisali sijaitsee ison salin vieressä. Tanssisalissa on hyvä tanssia, koska siellä on peilit ja palettitanssijoille palettitangot. Siellä pidetään myös paljon erilaisia tanssitunteja. Ritahallin koululla on oma tanssiryhmä I Love Dance. Lisäksi salissa pidetään sivitanssin tanssitunteja. Päiväkodin ja esikoulun lapsille pidetään siellä jumppatunteja. Siellä on myös kiipeilyseinä, jota pitkin voi kiipeillä. Kirjastossa oppilaat voivat olla koulusta omilla saamillaan läppäreillä tai kirjaston tietokoneilla. Kirjastossa lainataan kirjoja ja kun ne on luettu, ne palautetaan joko tiskille tai itsepalvelupalautukseen. Kirjastossa on myös sellainen paikka kuin tietotori, jossa voi esimerkiksi lukea kirjoja. Nuokkari eli nuorisotila tarkoittaa paikkaa, jossa oppilaat voivat koulun jälkeen pelata, askarella, värittää, piirtää ja pelata konsolipelejä. Nuokkarilla on ohjaaja ja he järjestävät esimerkiksi juhlia tai muuta ohjelmaa lasten kanssa. Jos ei mitään tiettyä ohjelmaa ole, lapset saavat esimerkiksi pelata rajoitetun ajan konsolipelejä tai askarella. Nuokkarilla voi myös tehdä läksyt tai pelata laulupelejä. Tekstiililuokassa on 12 ampelukonetta ja 3 sauvuria. Siellä on todella paljon kankaita ja työvälineitä. Viidennellä luokalla siellä tehdään omat housut. Tekstiililuokassa neulatyynyt ovat magneettisia ja siellä on myös käsityöopettajien tekemiä koristeita ja kaikenlaisia koruja. Teknisen työn luokka on käytännöllinen työtila teknistä työtä varten. Työkaluja riittää, on esimerkiksi kourutalttoja, sahoja, poria, vasaroita ja myös kuumaliimapyssyjä käytetään aika usein. Höyläpenkeissä on 4 hengen työtila. Teknisen työn tilassa on erillisiä huoneita, joissa on esimerkiksi kaappeja keskeneräisiä töitä varten. Ritaharjun koulun pihalla on paljon kaikenlaisia leikki- ja urheiluvälineitä. Siellä on 2 rimpuiltelinettä, paljon mäkiä, liukumäki, pyöriviä tankoja, trampoliini sekä pihan 2 puolta on jaettu pikkuisten ja isojen puoleen. Pihalla on paljon tilaa ja siellä on myös hyvä tekonurmikenttä. Tekonurmikentän lisäksi siellä sijaitsee myös koripallokenttä.